tultiin ladalla puolukkaan. Mä oon jo ton verran kerännyt. Ja täällä on siis ihan tosi paljon puolukkaa. Tultiin tähän meidän lähimetsään. Ihana aurinkoinen keli. Täällä on ihan super paljon rupeaa olemaan kypsää puolukkaa, niin saadaan pakkanen täyteen talven varalle. Puolukat on niin hyviä. Kerttu lähti meidän mukaan puolukkametsään. Sä voit kerätä vaikka mustikoita sillä aikaa, kun äiti kerää puolukoita. No isi kerää kans puolukoita. Sitten voidaan katsoa, jos löydetään sieniä myös. Niin. Tykkääkö Kerttukin puolukoista? Ollaan täällä meidän lähimetsästä. Tultiin meidän perheen ykkösautolla eli ladalla. Otettiin Kerttu mukaan ja tää on mukavaa hommaa tälleen töiden jälkeen vähän maadattua täällä metsässä. Täällä on niin hyvä ilmakin. Puolukka ei ihan vielä ole täysin kypsää, mutta kyllä tää kypsyy kun sen kerää. Ja saa olla ämpärissä vähän aikaa, niin pari päivää niin se kyllä nopeasti kypsyy. Ja kyllä tää siis rupeaa olemaan jo ihan lyöntikypsää teillä, että missään nimessä liian raakaa oo. Mutta tosi nopeasti saa kerran, no nyt kun katsoo, nehän siellä niitä raakoja joukossa, mutta pääasiassa kypsää. Niin. Eiköhän mun piti sanoa, kun katkes ajatus. Niin, tosi nopeasti saa kerättyä tämän poimurin täyteen, että menee ehkä 5 minuuttia, mitä on täys. On isoa marjaa. Tälleen kuiva keli keräillä. Ja tietysti hyvä paikka. Me löydettiin tää viime syksynä tää paikka. Tää on ihan huippu. Tänne ei ole muut vielä eksynyt. Melkein on ämpäri täynnä ja puoli tuntia ollaan oltu. Nyt lähdetään vielä kävelemään polkua pitkin vähän matkaa ja sitten mennään kotiin. Tästä näytetään aika ämpäri. Joo. Kerro töissä tätä meidän paikkaa. Mä kerron. Käytiin vähän kävelyllä. Ja tosi paljon on noussut suolasieniä. Nyt meillä ei ole yhtään ämpäriä mukana, että voisi kerätä. Täytyy ensi kerralla ottaa ämpäri mukaan, kun tullaan. Ja löytyi toinenkin hyvä puolukkapaikka. Täytyy joku päivä tulla uudestaan. Mitä Sanni keräät? Kanervan kukkia. Joo, nyt lampsitaan takas autolle ja mennään saunan lämmitykseen.
Putsaillaan marjojaan. 10, oliko toi 10 litran kattila? 10 litraa saatiin kerättyä puolukkaa alle puolessa tunnissa. Aika hyvä vai mitä? Vai mitä? Niin. Osa siinä on vähän vielä raakaa, mutta eiköhän ne kypsy. Sitten voidaan viikon päästä mennä uudestaan keräämään. Sitten on ainakin kypsää.